Tässäpä puhuu Janne Länsitie ja tämä on opasvideo, kuinka perustat Blogger-blogityökaluun blogin ammatillisen opettajan opintoja varten Oulun ammatillisessa opettajakorkeakoulussa. Ja aivan aluksi, kun Bloggeriin perustetaan blogi, niin on varmistettava, että teillä on Gmail-tunnus, koska Bloggerhan on Googlen tuottama palvelu. Eli aluksi joudutte perustamaan tämän Gmail-tilin, jos ette sitä vielä ole tehneet. Eli se on aivan ensimmäinen homma. Ja kun Gmail-tili on perustettu, niin sitten suunnataan blogger.com osoitteeseen. Minä olen tässä nyt kirjautunut sinne jo sisälle ja täällä näkyy minun jo olemassa olevat blogit. Seuraavaksi näytän, miten opintoja varten perustetaan uusi blogi. Eli tässä suomenkielisessä versiossa näkyykin, että täällä on valikko uusi blogi, jota klikataan. Minua pyytää heti antamaan blogille nimi. Annan blogilleni nimen ja valitsen sille osoitteen. Blogger ilmoittaa välittömästi, onko ehdottomasi osoite saatavilla. Ja sen jälkeen, kun otsikko ja osoite on valittu, klikataan luo blogi. Minä en valitse tälle mitään sen kummempaa teemaa vielä tässä vaiheessa, vaan käytän tätä ehdotettua yksinkertaista blogisivuston mallia. Tämän jälkeen luotu blogi näkyy täällä minun jo aiempien blogien seassa, eli siinä näkyy Jannen Amok-opiskelublogi. Seuraavaksi katsotaan hieman perusasetuksia tuosta blogista.